pohjoinen jäämeri on maailman pohjoisin meri, joka on ympäri vuoden suurimmaksi osaksi jäänpeitossa. Näin on ollut jo satojen vuosituhansien ajan. Atlantin valtamerestä pulseittain virtaava hapekas suolainen vesi ruokkii tämän muinaisen järven pohjan eliölajeja. Ja transpolaarinen merivirta palauttaa vastavuoroisesti viileä merivettä takaisin Atlantin valtamereen. Pohjoinen jäämeri on koti useille merinisäkkäille, kaloille ja lukuisille lintulajeille. Ankarat olosuhteet ovat vuosituhansien aikana luoneet tänne erityisen herkän ekosysteemin. Mutta meidän tarinamme alkaa hieman kauempaa. Paikasta, johon meren ei tavanomaisesti katsota ylettyvän, mutta joka veden kiertokulun kautta on irrottamattomasti kytköksissä pohjoiseen jäämereen. Tunturisoilta. Tänne porojen hallitsemaan valtakuntaan sadevesi varastoituu ylläpitäen monimuotoista elämää. Ennen kuin se valuu pieniä virtoja pitkin yhdistyen yhä kasvaviksi joiksi. Jotka yhdistyessään ja rannikkoa kohti kiemurellessaan lopulta laskeutuvat pohjoisen mahtavimpaan jokeen. Tenoon. Deatne. Suuri joki. Tuhannet joet ja purot laskevat siihen levittäen jokea hiekkasärkkien halkomaksi suistoksi ennen sen laskemista pohjoiseen jäämereen. Teno on yksi maailman tärkeimmistä lohijoista, joten sen merkitystä on vaikea liioitella. Täällä pieni joukko ihmisiä on selvinnyt Tenon ja jäämeren antimilla jo useamman tuhannen vuoden ajan. Kaukana päivän tasaajasta. Golfvirran ja poron taljojen lämmittäminä. Mutta mitä enemmän meitä on tänne muuttanut, sitä merkittävämmin olemme alkaneet muovata luontoa itsellemme paremmin sopivaksi. Lämmitetyt talot ovat korvanneet porontaljat, päällystetyt tiet jalkapatikan. Muiden on ollut vuorostaan pakko sopeutua. Tuntuu, että unohdamme liian usein elävämme täällä planeetalla myös muiden eläinlajien kanssa. Tiiviinä osana sidoksissa sen moninaiseen verkostoon, jonka osien järkkyminen tulee myös vaikuttamaan meidän omaan kohtaloomme.
Sopeutujista kyvykkäimpiä ovat linnut. Lentokykynsä ansiosta ne pystyvät hankkimaan ruokansa niin maalta kuin mereltäkin, ja elinpaikan vaihtaminen sujui muita kätevämmin. Kuitenkin sopivan pesimäpaikan löytäminen on alkanut vaatia jo jonkinlaista luovuutta sillä seurauksella, että ihmisen muokkaamaan ympäristöön paremmin sopeutuvat lajit ovat vallanneet alaa muilta arktisilta lajeilta. Hornojen kaltaisilla lintujen pesimäsaarilla riittää tungosta kesäaikaan kaikkien kilpaillessa parhaista pesimäpaikoista. Täällä ei kellekään suoda hetken hiljaisuutta jälkikasvun vaatiessa ponnekkaasti lisää ravintoa. Myös naapureille pitää ajoittain huutaa, ja he kyllä kernaasti tuohon huutoon vastaavat. Mekkalasta huolimatta väenpaljous luo myös turvaa pesiville linnuille, mahdollistaen hetkellisen hengähdystauon. Mutta välillä on lähdettävä merelle hankkimaan ruokaa, vaikka siellä piileekin vaara. Yhdyskunnan turvasta lähdettyään lunnit joutuvat kulkemaan kotkien metsästysmaiden halki päästäkseen kalaisille vesille. Ne luottavat pieneen kokoonsa sekä lintujen paljoiden aiheuttamaan hämmennykseen. Myös kotkaa alati häiritsevät lokit auttavat asiassa. Kuitenkin merellä piilevistä vaaroista juuri petolintuihin lunneilla ja muilla Pohjoisen jäämeren asukeilla on ollut vuosituhansia aikaa sopeutua. Meidän ihmisten päästöistä aiheutuvaan nopeasti etenevään ilmastonmuutokseen sekä siitä seuraaviin haitallisiin ilmiöihin. Taas ei. Lunni voi ohittaa kotkan, mutta mitä tapahtuu, kun ylikalastuksen ja meriveden lämpenemisen sekä happamoitumisen takia lähimmät kalavedet vetäytyvät satojen kilometrien päähän? Ja mitä tapahtuu, kun ne häviävät kokonaan? Lunnit voivat vuodesta toiseen palata samoille pesimäkallioille lisääntymään, mutta mitä tapahtuu, kun ihmisen aiheuttaman ilmaston lämpenemisen takia muut lintulajit siirtyvät kohti pohjoista itselleen paremmin sopivan ilmaston perässä? Tästä pohjoiseen ei ole enää mitään, minne siirtyä. Pohjoinen jäämeri on maailman pohjoisin meri, joka on ympäri vuoden suurimmaksi osaksi jäänpeitossa. Ennustusten mukaan jo 2030-luvulla se menettää kokonaisuudessaan jääpeitteensä ihmisen aiheuttaman ilmastonmuutoksen takia ensimmäistä kertaa satoihin tuhansiin vuosiin. Kun jäämeri jäänsä lopulta menettää, mitä jäljelle enää jää? Meri.